Eli tässä on meikän normipäivä kaverionilla. Joo, eli aamulla keitän kahvit ihan normaaliin tapaan, että jaksaa. Jaksamiseen auttaa myös se, että käyn heti herättyäni jääkylmässä suihkussa, meditoin ja teen oman pihan yrteistä ja pinaateista supersmoothiin. Lisäksi teen noin 100 vatsat lihasliikettä ja hiukan muuta verryttelyä. Keho on temppeli ja siitä täytyy pitää huolta. Sitten mä ajan töihin. Tänään matkalla sattu olemaan kissapuussa. Pelastin sen. Töissä on uskomaton vitsiniekka ja kaikki nauraa mun vitseillä. Näytän heille myös voltteen. Kaverionille murtautui tänään ryöstäjä. Laitoin sen solmuun ja poliisi on mulle ikuisesti kiitollinen. Jeps, eli tämmönen päivä oli tänään. Kaverionilla on tosi hyvä ilmapiiri ja täällä on kiva olla töissä. Harri, kun mä sanoin, että tekisit Day in the Life-videon rekrymielessä, niin sen piti olla realistinen. Mikä osuus tuosta oli totta? No, se viimeinen osio. Täällä on tosi hyvä ilmapiiri ja kiva olla töissä. Harri ei ehkä laittanut ryöstäjän solmuun, mutta viimeinen klippi piti paikkansa. Rekry on auki Kaverionille. Me osoitteeseen rekry.kaverion.fi ja tuu kaveriksi. Palkkasitko sä jonkun tekemään ne voltit? En.